Mua hämmentää ehkä vähän se, että rakastat sukupuolirooleja, mutta samaan aikaan oot itse ajautunut transjuttuihin juuri sukupuoliroolien vuoksi. Olisin ajatellut, että pitäisit rooleja huonona asiana. Mä ajauduin transjuttuihin kehodysforian vuoksi. Mä en oo koskaan vastustanut sukupuolirooleja, vaan mä oon tykännyt niistä. Ja mulla on siis se, että mulle ei ole koskaan ollut ongelmia tehdä niin kuin eroja yksilön ja yhteiskunnan välillä. Eli niin kuin, mä en ole koskaan kokenut, että yhteiskunnan pitäisi kollektiivisesti jotenkin erityisemmin muuttaa sukupuolirooleja. Vaan mä oon aina kokenut, että mä oon niin kuin itse yksityiselämässäni friikki yksilö, ja jotta mä voisin olla mitä mä olen, niin sitten mun henkilökohtaisesti pitää muuttua. Mutta mä en ole kokenut, että yhteiskunnan pitäisi muuttua. Koska mä oon itse aina samaistunut miehen rooliin. Mä tykkään sukupuolirooleista. Mä haluan ja halusin olla miehen perinteisessä sukupuoliroolissa. Eli mä en halunnut hajottaa rooleja, vaan mä halusin vaihtaa roolia. Se on eri asia. Eli mä oon niin kutsuttu perinteinen transsukupuolinen. Eli semmoinen, kenellä oli ensinnäkin kehodysforia, ja joka ei halunnut tai joka ei kokenut itseään jonakin niin kuin keijukaissukupuolisena muun sukupuolis bla bla queer feministinä, vaan perinteisessä transsukupuolisuudessa on kyse siitä, että vaihdetaan sukupuolesta toiseen, ja tämä pitää nyt sisällään sen roolin. Eli perinteiset transsukupuoliset haluaa tulla yhteiskunnassa kohdatuksi vastakkaisen sukupuolen yksilönä. Eli he haluaa elää vastakkaisen sukupuolen elämää. Siihen lukeutuu se sukupuolirooli. Ei tässä ole ristiriitaa. Nämä tämmöiset sukupuolirooleja vastaan kapinoivat queer-feministiset muusut on niin kuin moderni ilmiö. Transsukupuolisuus ei ollut tätä aiemmin.